Tervetuloa kuvanveistäjä Antti Maasalon 85-vuotisjuhlaseminaariin. Ja meidän tilaisuuden avaa elinvoimalautakunnan puheenjohtaja Sari Palmu. Ensimmäisenä haluan onnitella teitä, Antti Maasalo, eilisen 85-vuotis syntymäpäivän johdosta. Se on erittäin kunnioitettava ikä. Ja itse kun työskentelen tuolla vanhusten parissa, niin täytyy ihailla, miten hyväkuntoinen te olette ja vielä ihan työssä kiinni. Olette syntynyt Lehtimäellä ja maatilan poika. Se ei ole itsestäänselvyys, että siihen aikaan maatilan poika lähtee opiskelemaan ensiksi opettajaksi. Olette valmistunut opettajaksi 1963 ja opintojen täydentämisen jälkeen valmistuitte kuvanveistäjäksi 1972. Tämä on varmasti ollut meidän alueella melkoisen poikkeuksellista ja mielestäni erittäin ihailtavaa, kun katsoo historiaa, että olette olleet melkoinen uran uurtaja. Opettajana työskentelitte vuonna 1989 vuoteen saakka ja pisimpään siinä Rannan koululla, mikä on itselleni aika tuttu paikka. Siinä oma työmaa on siinä vieressä. 1989 te saitte ison tilauksen, joka antoi rohkeutta kokeilla kokopäiväistä taiteilijan uraa. Olette yksi suomalaisen kineettisen taiteen pioneereista ja yksi dimensioryhmän perustajista. Se uudisti kotimaista taidetta ja vei teidät myös ulkomaille. Asut edelleenkin Lehtimäellä ekotalossa, jonka suunnittelitte yhdessä Kimmo Mikkolan kanssa perheellenne. Talon rakennettiin tuolloin 1977 maalämpö ja myöskin aurinkopaneeleita löytyi. Ja se on varmasti herättänyt siihen aikaan melkoista ihmetystä ja täytyy sanoa, että olette olleet silloin jo aikaanne edellä. Käytätte teoksissanne puuta, luonnonmateriaalia, mutta myös valoa, sähkötekniikkaa, laaseria, videoita ja tietotekniikkaa. Teoksillesi on ominaista liike, väri ja valo. Uranne on kestänyt yli puoli vuosisataa, eikä tahti näytä hidastuvan yhtään. Teillä on ollut näyttelyitä niin kotimaassa kuin ulkomailla. Teoksia on ollut esillä muun muassa Kultarannassa kuin Saksassa Bauhaus-koulussa. Olette tehneet uranne aikana noin 80 julkista teosta ja olette saaneet valtion taidepalkinnon 1974, lasten kulttuurin valtionpalkinnon 1982 ja Vaasan vaalipiirin myöskin taidepalkinnon olette saaneet. Meille alajärveläisille olette tulleet tutuksi liikenneympyröiden suurikokoisista veistoksista, joita löytyy myös lisää sitten tuolta Nelimarkkamuseon pihapiiristä. Ja tietenkin Lehtimäeltä kotitalonne pihapiiristä, joita saan siinä työmatkallani aina ihailla. Jäämme odottamaan seuraavien teosten valmistumista mielenkiinnolla ja kunnioituksella. Ja tuossa kun olin eräässä tilaisuudessa, niin siellä pohdittiin, että mahtaako tämä meidän uusin liikenneympyrä saada teidän taideteoksenne. Ja kyllä siellä oli Kansalaisraadin yhtenäinen mielipide, että kyllä se pitää olla Antti Maasalon veistos, mikä siihen tulee. Lopuksi luen pätkän runoa. Luovuuden virta ei koskaan pysähdy, sillä maailma on täynnä ihmeitä, jotka odottavat sinun käsiäsi. Jokainen sivelinveto on kuin uusi lause, joka kertoo tarinaa, jonka vain sinä ymmärrät. Taide on sinun kieli, sielusi peili, maailman kauneus teoksissasi. Tervetuloa kaikille.
Joo, eli mä olen siis Sanna Sarva ja Nelimarkka-museon museolehtori ja ollut pari vuotta. Ja nyt mulla on kunnia haastatella Anttia Antin hienosta taiteilijaurasta. Ja tässä olikin myös Sari Palmun avajaispuheessa maininta tästä, että alun perin lähdit opiskelemaan opettajaksi ja sitten ilmeisesti siihen aikaan opettajaseminaarin opetusohjelmassa oli kuvataiteella ihan iso rooli. Ja myöhemmin sitten päätit erikoistua taideaineiden opettajaksi. Ja minkälaisen taiteen ääreen seminaari siihen aikaan ohjasi ja miten se vaikutti niin kuin omaan taidekäsitykseen, tämä seminaariaika? Niin, mä lähdin todella Raahen seminaarin sinne lähtöjä niihin pääsykokeisiin meno, niin oli vähän kyllä kyseenalaista, kun mä olin tuossa Lehtimäen silloisessa toimistossa, niin harjoittelijana tavoitteena lähteä kunnallisalalle kunnansihteeriksi. Siihen aikaan ei kunnanjohtajia maalaiskunnissa ollut. Ja sitten minun työkaveri, kunnan kirjanpitäjä ja silloinen talousopettaja Sirkka Toukola, niin tulivat eräänä päivänä siihen toimistolle ja löivät pöydälle mun eteeni opettajalehden ja sanoivat, että tässä on nyt opettajalehti ja Antti, sinun pitää hakea tänne pääsykokeisiin. Minä tietysti ajattelin siihen aikaan, olin murrosiässä, että en lähde, en suinkaan minä nyt lapsia lähde opettamaan. Ja niin kuin siihen aikaan sanoin, että en mä ollut niin sanottu kersojen kanssa ollut missään tekemissään niitä mitenkään neuvonut. En hae ja en lähettänyt hakupapereita, kunnes taas ne tulivat nämä naiset sinne pöydän taakse ja sanoivat, että ootko sä lähettänyt hakupaperit sinne pääsykokeisiin, mutta en ole. Niin kirjanpitäjä kävi sitten vielä useammin siinä pöydän äärellä ja mä ajattelin, että pääsen eroon noista naisista, että hain sinne kokeisiin ja menin sitten 3-päiväisiin kokeisiin sinne seminaariin ja olin siellä sillä päällä, että olenhan nyt täällä vain, että saan sanoa, että mä oon täällä ollut. Ja otin aika väljästi ja se taisi olla aika hyvä idea, että otin todellakin ne pääsykokeet ihan rauhallisesti ja niin kuinka ollakaan, niin sitten muutaman viikon päästä tuli sitten kutsu, että sinut on hyväksytty oppilaaksi seminaariin. Ja siellä sitten alkoi tämä opiskelu. Ja enemmän alkoi taas ajatus suuntautua opetusalalle ja Raahen seminaari, niin kuin seminaarit siihen aikaan oli näiden opettajakorkeakoulujen, yliopistojen yhteydessä olevien korkeakoulujen mielestä vähän liian vanha-aikaisia ja olivat kiinni perinteessä, mutta se oli kuitenkin hyvä niin kuin mun taiteilijauran kannalta, koska se painotti niin kuin että opettaja on niin kuin kansankynttilä, että sen pitää ihmisiä opastaa niin kulttuurin pariin ja järjestää pieniinkin maalaiskuntiin ja kyliin, niin järjestää tällaista mahdollisuutta oppia niin kuin enemmän musiikista ja tuoda konsertteja ja niin edelleen. Ja niinpä siellä Raahen oppilaitoksessa oli todella innokas kuvataidon opettaja ja musiikin ja kirjallisuuden ja kaikki nämä lajit oli siellä hyvin korostetusti esillä. Ja siitä syystä mä huomasin, että nämä asiat nimenomaan kiinnosti nimenomaan minua ja että en olisi varmaan kunnallisalalle lähtiessäni saanut niin hyvää opetusta noista kulttuurisista asioista. Ja siellä oli oma orkesteri, innokas musiikinopettaja ja erityisesti kuvaamataidon opettaja. Hän oli jo aikaisemmin Kajaanin seminaarissa lehtorina ja myös hänen vaimonsa, joka oli äidinkielen lehtori. Niin Martti talvella esimerkiksi kävi meillä konsertoimassa. Meidät vietiin Ouluun, Anita Välkin konserttiin ja niin edelleen. Et niitä kulttuuritilauksia oli ja opettaja valmistui laitosten väliset kulttuurikilpailut oli joka vuosi oli
sekä seminaarit että nämä opettajakorkeakoulut niin kilpaili siellä. Ja sitten mä siellä jonkun verran hyvin menestyin, niin alkoi yhä enemmän ja enemmän aloin maalata. Ja viimeisinä vuosina sitten niin siellä tein pieniä maalauksia ja tulevat opettajat monet kävivät ostamassa muutamalla kympillä ja minä tienasin sitten opiskelurahoja sillä tavalla. Sitten oli myöskin pitänyt aika tärkeänä, että opettajan pitää olla hyvä esimerkki ja eihän niin taiteen alalla se niin välttämättä ole sellaista, että taiteilija olisi esimerkkinä elämässänsä ja toimissansa, että enemmänkin olisi hyvä järjestää vähän skandaalia, että tulisi tunnetuksi tässä maassa. Niin se on yleensä tällaisen negatiivisten asioiden kautta pääsee nopeammin niin kuin suuren kansan tietoisuuteen. Ja sitten tämä maalaaminen ja piirtäminen, niin se korostui siellä. Ja sitten mä ajattelin niin, että kyllä mun täytyy osata niin hyvin piirtää, että kun mä taululle nopeasti piirrän oppilaille nähtäväksi jotakin opetusta havainnollistavia kuvia, niin oppilaat erottaa nyt kissan ja koiran, että osaa hyvin piirtää ja nopeasti myöskin. Ja sitten siitä seurauksena oli se, että mä yhä enemmän ja enemmän siirryin sitten taiteen piiriin ja tekemään myöskin vapaa-aikana taidetta. Aluksi etupäässä maalasin ja piirsin ja sitten siirryin sitten myöhemmin muihin alueisiin. Olet kertonut, että siis sä valmistuit opettajaksi 1963. Ensimmäinen virka oli Ylistarossa ja ilmeisesti melko lailla siihen aikaan sitten sun silmissä sattui tämmöinen lehtihaastattelu, missä Eero Nelimarkka kertoi, että hän haluaisi perustaa opetusryhmiä ja opettaa maalaustaidetta. Mitäs sen jälkeen tapahtui? No, mulla oli sellainen ajatus, että kun mä valmistuin opettajaksi, niin mä hankin vähän lisää oppia niin kuin näiltä paikallisilta pohjalaistaiteilijoilta. Olin kiinnostunut nimenomaan juuri niistä tilanteista, jolloin nämä taiteilijat ilmoittivat, että heillä on opetustilanteita ja kursseja. Oiva Polari ja Eero Nelimarkka, etupäässä Eero Nelimarkka ensimmäisenä vastasi kirjoitteluissa lehdistössä, että hän haluaa järjestää opetusta täällä Nelimarkka-museossa. Ehkä muistattekin sen aikaiset kirjoittelut. Ja sitten mä olin ollut ehkä 1 tai 2 vuotta jo opettajavirassa tuolla Ylistarossa, jossa oli mun ensimmäinen virka, niin minä sieltä käsin soitin Eero Nelimarkalle ja kysyin, että alkaako hän opettamaan täällä maalaustaidetta. Ja hän sanoi, että kyllä joo, että sitten ei hän oikein tiennyt sitten, että miten hän aloittaa, että varmaan hän odotti, että tänne tulee nyt sitten ilmoittautuu opiskelijoita ja ne tulee hänelle maalaamaan sillä tavalla niin kuin mestari- ja kisälliperiaatteella opittaisiin taidetta. Niin hän sanoi, että joo, sovitaan näin ja sovittiin, että mä tuun heti kun koulujen kesälomat. Silloinhan ne oli täydet 3 kuukautta, että koulu päättyi toukokuun lopussa ja seuraava lukukausi alkoi sitten syyskuun 1. päivä. Eli täydet nämä 3 kuukautta oli sitten siinä sitä opettajalla mahdollisuus tehdä mitä haluaa. Ja niinpä mä tulin silloin kesäkuun alussa sitten tänne Nelimarkka-museoon ja Eero korosti valtavasti siinä opetuksessaan sitä, että muistan sen lauseen siis varmaan koko elämäni, että piirustustaito on kuvataiteen rehellisyys. Hän oli niin jyrkästi sitä mieltä. Ja sanoi mulle, että katsotaan nyt, että miten osaatko sä piirtää ja maalataanko me ollenkaan tämän pari viikon aikana. No 2 päivää me piirreltiin sitten ja sitten alettiin maalata yhdessä Eeron kanssa siellä kellarissa, siinä missä oli se iso kamiina, niin siinä huoneessa. Ja me
maalattiin ja samalla tietysti keskusteltiin taiteesta yleensä ja pohjalaistaiteesta. Ja tutustuin silloin melko moneen pohjalaistaiteilijan Eeron esittelemänä, mutta myöskin sitten olin käynyt pohjalaistaiteilijan näyttelyssä. Ja sitten sen jälkeen oli tämä Seinäjoen työväenopiston kurssi, jonka Oiva Polari veti. Tutustuin vähitellen pohjalaistaiteilijoihin sitten ja olin osallistunut jo aikanaan Takalan Veikon järjestämiin taikka hänen jyryttämiin näihin nuorten näyttelyihin, mitä Vaasan läänissä oli. Ja olin siis niin kuin tavallaan kiinni jo näyttelytoiminnassa ja sitten valtakunnan näyttelyihin ja niin edelleen. Ja sitten sieltä kautta tulin tunnetuksi muutamien tunnettujen taiteilijoiden taholta, koska hekin osallistuvat näihin valtakunnan näyttelyihin. Ja sitten tuli tämä soitto, että tuletko perustamaan tätä Dimensio-taiteilijaryhmää. Ja minulla oli jo silloin ollut tämä ajatus, että pitäisi jotenkin kuvataidetta ja musiikkia ja teatteria ja kirjallisuutta saada jotenkin yhdistetyksi. Ja siitä sellainen ajatus oli niin kuin jo alkanut itään mielessä. Joo, olet joskus maininnut tästä vuoden 1969 Ars-näyttelystä. Ja se oli tosiaan esillä Helsingissä Ateneumissa, Tampereen nykytaiteen museossa ja Tampereen taidemuseossa. Ja siihen aikaan näyttely oli poikkeuksellisen kansainvälinen ja esitteli suomalaisille yleisöille minimalismin, kineettisen taiteen ja pop-taiteen teoksia. Ja tämän näyttelyn on sanottu myös olleen käännekohta kotimaisessa taiteessa. Minkälainen merkitys tällä Ars 69 näyttelyllä on sulle taiteilijana ollut? No se oli niin kuin, tavallaan lupaus tehdä mitä niin kuin haluaa ja minkä tuntee itse kuvataiteeksi. Silloin väiteltiin paljon siitä, että mikä on kuvataidetta, että ei tollaiset mitä me tehtiin, niin ei ne niin kuin ole taidetta. Melko usein kuuli. Ja sitten tämä Ars 69 toi Suomeen siis todella kansainvälistä taidetta ja siellä oli todella kaikenlaista. Oli valotaidetta ja laseria ja kaikkea tällaista, mitä siihen nyt aikaan oli teknisesti mahdollista esitellä, niin niitä kaikkia konsteja oli mahdollista käyttää. Ja se antoi niin kuin luvan sekä minulle että monille suomalaistaiteilijoille, että saa tehdä tällaisia teoksia. Aikaisemmin oli niitä, että ne oli aina automaattisesti karsittu pois näistä näyttelyistä, että kun Jyryt oli niistä valinnut työt näyttelyyn, niin siellä ei ollut tällaisia teoksia paljon täällä Suomessa nähtävänä. Mutta sen jälkeen alkoi olla sitten. Ja sitten tämä Ararat-näyttely, joka oli Tukholmassa, jonne siis Dimensio meni, niin piti siellä oman symposiumin niin kuin ympäristökysymyksistä ja jo silloin niin sitten paluumatkalla Kirmo Mikkola kanssa keskusteltiin näistä kysymyksistä ja Kirmo sanoi, että kuule, Antti, mä oon kuullut, että sä meinaat rakentaa itselläsi. Mä olin ostanut veljeltäni silloin sen 25 aaren tontin ja ajattelin, kun opettajat siihen aikaan asu koululla ja sitten kun opettaja jäi eläkkeelle, niin sitten se joutui etsimään itselleen uuden paikan, missä asua ja perheelleen myöskin, niin ajattelin, että sitten kun mä eläkkeelle jään, niin mä sitten rakennan siihen jotakin. Ja sitten kuitenkin tuli se tarve, että pitää saada enemmän tilaa tehdä töitä, kun siihen aikaan olin tehnyt veistokseni ja nämä valoteokset ja niin edelleen, niin Ylistarossa, asuimme silloin Ylistaron kirkolla, niin kanttorilla oli 3-kerroksinen rakennus ja kellarissa oli sitten halkovarasto ja sinne halkovarastoon sai halkojen lastausluukusta niin niitä osia ja sitten osina sen teoksen sai sieltä pois. Ja sitten ensimmäisen kerran, kun teosta katselin, niin se oli vasta näyttelyssä ja sitten joku arvosteli ja sitten arvostelikin, että
Ei onkaan tuo Maasalo nähnyt näitä teoksia ollenkaan kokonaisuudessaan, kun tuollaisia on tehnyt. Ja se oli totta, niin tämä kaipuu se uuteen työtilaan ja uusiin olosuhteisiin niin oli aika lailla niin kuin ajankohtainen kysymys. Niin Joo, tässä tulikin tästä dimensioryhmän vähän näitä alkumetrejä, mutta joo, että aika nopeasti sitten sulla oli ensimmäinen näyttely vuonna 1969 ja ihan hetki sitten, pari vuotta eteenpäin tosiaan sitten olit perustamassa tätä dimensioryhmää ja Alavuudella nuoruutensa asunut taidekriitikko Otso Kantokorpi on kirjoittanut tästä perustamisesta seuraavasti, että ryhmä virisi taiteen ja uuden teknologian suhteiden pohtimisesta. Tietokoneet tekivät tuloaan ja taiteilijoita kiinnosti muun muassa liikkeen, valon ja myös äänen problematiikka kuvataiteissa. Ja dimensiolaiset halusivat myös ylittää taiteenlajien rajat aivan uudella tavalla. Ja miten sä niin kun konkreettisesti päädyit perustajajäseneksi ja mitenkä se ryhmän, sehän on ollut hirmu iso ryhmä ja monipuolinen ryhmä, että miten se siitä lähti niin kun kasvamaan, miten löytyi näitä jäseniä? No se ajatus että todellakin taiteet, niiden rajaa on vaikea määritellä, että monetkin taiteilijat jo siihen aikaan valmiiksi tekivät yhteistyötä säveltäjien ja kirjailijoiden ja muusikoiden kanssa, mutta se ei ollut niin kuin sillä tavalla, että olisi järjestäydytty johonkin niin kuin taiteilijajärjestöön. Ja siksi haluttiin perustaa tällainen ryhmä, että siinä on sitten kaikkia näitä taiteenaloja. Ja mä olin silloin täällä Ylistarossa muuten opettajana, olin tuossa kunnallisessa keskikoulussa ja lukiossa opettajana. Ja sinne Ylikylän koulun asuttiin silloin perheen kanssa, niin silloin siellä oli jotakin tekemässä koulun kellarissa, tai niin Ylikylän koulun kellarissa, niin sinne tuli sitten Osmo Valtoselta puhelu ja sanoi, että kuulen, että lähdetkö sä perustamaan tällaista järjestöä kuin Dimensio, kun meillä on tällainen ajatus, että me tehtäisiin taiteiden välistä yhteistyötä enemmän ja koordinoidumasti, että se olisi vähän niin kuin ihan ajatuksena jo heti valmiiksi sellainen tilanne, että taiteilijat toinen toisiaan tukee ja tekee yhteistyötä. Ja tietysti minä olin mukana ja lähdin innolla mukaan tähän perustamistilanteeseen. Itse en päässyt silloin, koska mä olin täällä kiinni tässä työssä, niin en päässyt paikalle sinne, mutta se perustettiin sitten siihen aikaan jonkinlaisessa puhelinkokouksessa. Sieltä tuli pari kysymystä ja keskustelua kokouksen aikana ja sitten seuraavan kerran kun menin Helsinkiin, niin sitten siitä tuli virallinen tästä ryhmästä. Ja tämä ryhmähän on ollut siitä erityinen ja hyvä ja tärkeä, että on perustettu siinä ryhmän sisällä pienryhmiä ja sitten käyty näyttelyissä ulkomailla ja kotimaastakin tehty pieniin ryhmien esityksiä ja säveltäjien ja muusikoiden kanssa. Että meillähän oli tosiaan arkkitehtejä, muusikoita eniten ehkä ja sitten oli tietysti kuvataiteilta eniten ja sitten oli kirjailijoita ja runoilijoitakin mukana ja jopa tanssijoitakin, että paletin suunnasta ja niin edelleen. Että se oli oikein hedelmällinen työryhmä, että siinä saatiin niin kuin niitä vidikkeitä toinen toisiltamme. Ja minä sitten pääsin mukaan sellaisen 3 taiteilijan ryhmään, kun lähdimme Unkariin ja sitten sieltä Bauhausiin Dessauhun. Ja Dessaussa sattui olemaan niin tilanne, että siellä oli juuri teemana tämä luonto ja ympäristö ja maapallon kysymykset. Ja
Ja sitten sitä ennen meillä oli ollut jo Tukholmassa seminaari Ararat-näyttelyn yhteydessä. Tukholmassa oli ensimmäisen kerran todella sellainen, joka herätti, niin sellainen näyttely. Sen nimi oli Ararat. Ja sehän tarkoitti sitä, että oli tilanne jo sellainen, että ihmiset oli ja eläinkunta oli kokoontumassa laivaan ja pelastautumassa. Eli se lähti siitä synkimmästä päästä ja herätteli ihmisiä. Nimensä piti siellä sitten myöskin seminaarin ja näyttelyn, niin sanottu kapsakkinäyttely. Kapsakkinäyttely oli semmoinen, että oli kapsakki kainalossa ja ne teokset, mitkä sinne mahtui, tuli mukaan näyttelyyn ja se näyttely pystytettiin, kun tapahtuma alkoi tai seminaari. Ja se oli sen ajan ne päivät auki se näyttely, sitten se kerättiin taas kapsakkiin ja lähdettiin pois siitä näyttelystä. Sellainen näyttely oli Tukholmassa ja se tehtiin koko porukalla, mutta sitä ennen sen kapsakkinäyttelyn oli tuonut meidän tietoon 3 taiteilijan ryhmä, siinä oli Matti Koskela ja Osmo Valtonen ja sitten muista kuka kolmas siinä sitten oli, niin näitä pitänyt Suomessa sitten useita tällaisia näyttelyitä eri kaupungeissa. Ja sitten paluumatkalla Kirmo sanoi mulle, että sä kuulemma aiot rakentaa itsellesi työtiloja parempia, niin mä sanoin, että joo, kyllä. Mä oon pannut jo aravahakemuksen ja mä oon piirtänyt siihen yhteyteen sellaisen suuren hallin tai siihen lähelle suuren hallin. Hän sanoi, että minä teen sinulle piirustukset ja se on semmoinen talo, jossa on asuntoja, ateljeja, varastoa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja että tehdään se sillä tavalla, että siinä otetaan myöskin huomioon nämä, mitä nyt justiin on kuultu tässä Ararat-näyttelyssä, että ainakin aurinko ja niin edelleen. Ja sitten Kirmo sanoi, että hänellä on tuttava tuolla asuntohallituksen yliarkkitehti on hänen opiskelukaveri. Että hän menee sinne asuntohallitukseen ja lyö nämä uudet kuvat pöytään ja sanoo, että Maasolo Antti hakemukseen pannaan liitteeksi nyt tällaiset piirustukset, että hyväksytäänkö nämä. Ja siellä samalla oli tullut sitten nämä keskustelut se esille, että minä olin jo esittänytkin aikaisemmin, että kasvihuone olisi ainakin hyvin tärkeä sitten ja työtilat semmoiset, että siellä voisi myöskin esitellä teoksia. Niin. Kirmo meni asuntohallitukseen ja löi paperit pöydälle ja sanoi, että vaihdetaan nämä Maasolun piirustukset sitten näihin piirustuksiin, jotka mä olin sitten jo hyväksynyt, että Kirmo lähtee käymään siellä asuntohallituksessa. Ne hyväksyttiin ja niinpä sitten kun siihen aikaan oli arava-ehto, että muun muassa tällainen tapaus, että oli arava-ehto, että pitää olla 3-kerroksiset lasit, niin kun, ja nykyään se on pakollista, niin se ensimmäinen väli on ikkuna ja ikkunalasi ja sitten on toinen väli, jossa on sitten se 3. lasikerros. Niin se saikin olla 120 senttiä kauempana, joten siihen mahtui sitten kasvihuone siihen väliin ja se tuli siihen eteläpuolelle. Sitten työtiloihin tuli sitten tosiaan varastonäyttelytila, 1 tila, 64, sitten 44 oli kokeilustudio, jossa pystyn kaikki pimentämään niin, että voin kokeilla kaikki valot ja valoteoksen vaatimat kokeet tehdä. Sitten oli 64 oli sitten työtilat ja sitten paja ja maalaama 44 ja 64 siis työtilat. Mutta sitten minä olen tehnyt siihen valokatteella sitten ulkotilan, jossa nykyään hitsaan, koska siinä vaikka oli tehokkaat huippumimurit ja tuuletus hyvin järjestetty, niin kuitenkin meni aina asunnon puolelle niitä savuja. Niin
on nykyään itsään tykkänään sitten siellä ulkopuolella, ettei ne savut mene ollenkaan. Se on sitten myöskin varasto- ja näyttelytilana nyt. Kaikki telat on vähän pieniä nykyään, kun on tullut noita teoksia olemana turhan paljon. Mutta että en tahdo mahtua paljon mihinkään sitten. Joo, eli dimensioryhmässä on toisaalta tämä uudet teknologiat ja sinun työskentelyssä, ja sitten toisaalta on myöskin sitten tämä ekologisuus. Ja 82 dimensiokatalogissa Asko Mäkelä on ajatellut näin, että siihen aikaan 10 vuodessa on käyty läpi kaari teknologian mahdollisuuksien yliarvioinnista luonnon mahdollisuuksien uudelleenarviointiin. Ja Asko arvioi sitten, että tämä sama kehityskulku on sitten ollut myöskin dimensioryhmän toiminnassa, että siinä on tullut se ekologinen painotus 80-luvulla voimakkaammin. Ja sinun veistoksia monia liikuttaa ilma- ja veden liikkeet ja ekologisesti tuotettu sähkö. Ja sitten kerroitkin tästä ekotalosta, joka oli siis reippaasti aikaansa edellä. Niin osaatko sanoa, että mistä se innostuneisuus näistä ekologisista kysymyksistä on sulla kirvonnut? No ehkä se oli sellainen herätys myöskin, kun mä olen puhunut näistä, että mitkä on ratkaisevia ollut taiteilijoille, niin kyllä tämä Ars 60, ei se, mikähän se vuosi oli? 69. 69, niin Joo. Tukholmassa, Ars. Eikö se oli se Ararat? Niin, Ararat. Niin siellä oli nämä ekologiset. Joo, siis Ararat-näyttelyssä oltiin Tukholmassa, niin siellä niin kuin konkretisoitu nämä kysymykset ja siellä tuli sellainen ajatus, että kyllä tässä nyt jotakin täytyy tehdä. Ja sitä ennen meillä oli kyllä aika tällainen skeptinen tämä tilanne, koska me tehtiin valoteoksia ja meillä oli moottorit käytössä, siis sähköä käytettiin teoksissa. Niin tuli moni näyttelyihin sanomaan, että mitä te puhutte ekologiasta, kun te teette tuollaisia teoksia, jotka kuluttaa sähköä, että eihän se on ihan typerää. Teidän on vaietkaa, moni sanoo. Niin Valtosen Osmo oli sitten lasketuttanut jonkun taidemuseon tai galleria, eikö se oli taidemuseo, joo, olisiko peräti Tampereen taidemuseo, lasketuttanut sellaisen näyttelyn, mikä meillä oli siellä ollut. Ja kun me käytämme etupäässä, silloinkin jo käytettiin tuollaisia pienmoottoreita, 4 wattia teho, tai sitten valaisimia, jotka oli jotain 60 wattia, 80 wattia korkeintaan. Ja sitten kun ledit tuli, niin ledejä ruvettiin käyttämään. Ja yritettiin keksiä tietysti kaikkea, mikä kuluttaa vähän sähköä. Niin hänelle oli laskettu, että näyttely, jonka me järjestimme museossa, kuinka paljon se oli kuluttanut sähköä. Ja sitten tavallinen öljymaalausten näyttely tai tavallinen veistosten näyttely, kun kaikki taulut valaistaan erikseen, veistokset pyörittää, tai veistokset valaistaan erikseen ja ne tarvitsee oman tärkeän sijoituspaikkansa ja niin edelleen. Ja että siellä kuluu niin paljon sähköä ja meidän näyttelyssä kuluu vain pieni osa siitä, että se kaikki mitä ihminen näkee, niin ei aina ole ihan selvästi sanottavissa ja laskettavissa, että mitä mikäkin kuluttaa. Että se pyrkimys siinä, että koska me sähköä käytetään, tuhlataan ikään kuin energiaa, niin sitten se pyrkimys, että kulutettaisiin entistä vähemmän ja että korvattaisiin, niin kuin, että kyllä niin kuin, ledit on tullut käyttöön ja todellakin pienet moottorit, 3-4 wattia on saatavissa tuolta noista kaupoista, niin ainakin alan kaupoista, jos tilaa netistä, niin ne ei todella kuluta paljon. Joo, sitten vielä semmoinen seikka, että olet ollut siis järjestämässä lukemattomia tapahtumia ja muun muassa Lehtimäen pohjoismaisen kuvanveistosymposiumin Kokeellinen ympäristö 3
ja siihen osallistui useampikin dimensiolainen taiteilija. Ja siellä muun muassa sitten yritettiin Dimension Leija-ryhmän toimesta leijan lennättämisen maailmanennätystä. Ja sitten omassa työskentelyssä niin lastentaide, monitaiteelliset lastentaidetapahtumat ja projektit on kulkeneet mukana. Niin minkälainen rooli leikillä on sun taiteellisessa työskentelyssä? Siis leikillähän on tietysti ollut siinä mielessä tärkeä rooli, että kun olen opettaja, olen nähnyt siis lasten välituntileikkejä siinä elämäntyössäni, päätyössäni, mikä minulla oli siihen saakka, niin taiteilijat alkoi kiinnittää huomiota siihen, että lasten leikkipaikat ovat kaikki sellaisia tosi tylsiä. Ne on siitä vain tehty painekyllästä puusta ja ne on sellaisia harmaantuneet, niissä ei ole mitään värejä. Ja niitähän kutsuttiinkin yleisesti hirsipuuryhmiksi. Niin meidän ryhmä otti siihen kantaa sitten, ja sitten niitä ei huollettu myöskään, että saattoi olla hyvinkin vaarallisia paikkoja lapsille. Niin. Ja sitten minä ja muutama muu taiteilija niin alettiin tehdä niin sanottuja leikkiveistoksia ja tuotiin värit ja muodonkin, tällainen kirjo sinne leikkipaikoille ja väitän, että me olemme saaneet aikaan sellaisen herätyksen, että leikkipaikat on nyt yleisesti aika värikkäitä ja kauniita ja myöskin se, että niitä huolletaan ja pidetään huoli siitä, että ne on turvallisia. Vaikka nyt sitten, kun on tullut nämä standardoimisliiton nämä turvallisuusmääräykset, niin monet kunnat sanoo, että ei niin kuin taiteilijat niitä voi tehdä, eihän ne välitä mitään tällaisista. Nehän istuu kapakoissa ja juovuksissa tekee töitä ja niin edelleen. Valmiita asenteita on olemassa. Mutta esimerkiksi minä olen noudattanut näitä standardoimisliiton turvallisuusmääräyksiä, eli siellä on tietyt ehdot, miten korkealta saa pudota ja millainen pitää alusta olla ja millainen on esimerkiksi renkaat ja kiikut, niin siihen on tarkat määräykset, miten ne täytyy tehdä. Niin olen tehnyt noin 30 leikkiveistosta kaiken kaikkiaan ja puistoja, mutta viime aikoina en ole tosiaan tehnyt niitä, koska myöskin kaupunkien ja kuntien teknisissä toimistoissa työskentelevät ja näitä rakentavat, niin sanovat, että joo, se on kielletty, että niitä saa tehdä, mutta teollisesti tuotettuja leikkijuttuja saa tehdä. Mutta ei se pidä paikkansa, vaan kyllä kuka hyvänsä voi tehdä, jos noudattaa näitä standardoimisliiton ohjeita. Ne on painetut monisivuiset ohjeet, ja sieltä saa tarkkaa tietoa kyllä, millaisia ne on. Mutta nyt käytännön syistä en ole viime vuosina kovin paljon enää tehnyt leikkiveistoksia. Mutta niitä on joissakin leikkipuistossa säilynyt vieläkin. Ja sitten valitettavasti on monta kertaa joutuneet väistymään sitten tällaisten niin sanotusti tärkeämpien kohteiden tieltä. Mutta yleisesti ottaen nyt voi ilolla todeta, että lasten leikkipaikat on kauniita ja värikkäitä enimmäkseen. Hienosti suunniteltuja. Ehkä itseni kiinnostaa se, meillä on 2 kysymystä vielä, että kun sä lähdet tekemään taideteosta, niin onko sillä, pystyykö määrittelemään, sä oot tehnyt niin kovin monenlaisia, just tuli nämä leikkiveistokset, niin miten se saa alkunsa, minkälainen se prosessi on ja mistä sä tiedät, kun se teos on valmis, mikä on se, vai onko sekin niin erilainen? Mä tämä on hirveän vaikea kysymys, mutta... Joo, kyllä. Se teoksen suunnitteluhan lähtee melkein aina siitä, että joku taho on kiinnostunut taiteesta, on nähnyt minun teoksiani eri näyttelyissä ja ympäristöissä. Ja monta kertaa on käynyt niin, että kun mä tämän leikkipuiston rakentanut tai sen leikkialueen, siihen tehnyt leikkiveistoksia, niin kuin esimerkiksi Keravalla kävi, että sitten kaupunkisuunnittelija näki, että tuollaisia toi tekee, mutta minkälaisia muunlaisia se tekee, niin tuli tällainen uteliaisuus tutkia, että
mitä muuta minä teen. Ja havaitsivat, että mulla on tätä valotaidetta ja modernimpaa veistotaidetta. Ja ovat kiinnostuneita siitä, että kun johonkin tiettyyn ympäristöön pitäisi saada sitä taidetta. Silloin ei vielä ollut alkuvaiheessa niin tätä prosenttiperiaatetta, joka nyt mukavasti kannustaa niin kuin kaupunkeja ja kuntia ostamaan sitä taidetta ja sijoittamaan yleisiin paikkoihin. Sitten niin vähitellen tuli tämä esiin, että he halusivat myöskin puistoihin, esimerkiksi julkisille kävelyreiteille tai rakennuksiin tätä taidetta. Ja että tässähän saattaisi olla semmoinen kaveri, joka voisi tehdä tähän jonkun aivan uudenlaisen jutun. Ja sitä kautta sitten niin kuin tuli usein näitä keskusteluja, että olisiko sä halukas tekemään. Me tutustumme usein sitten myöskin henkilökohtaisesti näihin ihmisiin ja sitä kauttahan, niin kuin tiedätte, niin ystävyyssuhteet syntyy ja sitä kautta keskustelua ja tätä laajempaa tällaisten mielipiteiden vaihtoa taiteesta. Ja usein se johti sitten yhteen teokseen ja sitten kun se oli valmistu, olivat tyytyväisiä, se johti toiseen teokseen. On mulla sellaisia muutamia, tai sanotaan nyt pari tällaista keskittymää, niin kuin Kerava on ja sitten tämä Alajärvi. Et siihen aikaan Alajärvellä oli hyvin innokas tämä kunnanjohtaja Moisio, joka hommasi niitä rahoittajia sitten siitä esimerkiksi, että juuri mitään teosta ei kaupunki niin kuin täällä Alajärvellä niin yksin kustantanut, vaan kun ajatellaan, että miten paljon alumiinia on esimerkiksi tuossa teoksessa, joka on tuossa sähkön ei sähkön, vaan siinä Maksi vai mikä Alpahalli siinä on. Siinä risteyksessä tämä tavallaan niin kuin kaupungin keskipisteeksi keskittyvä teos, niin Mäkelä Alu lahjoitti kokonaan siihen alumiinit. Ja sitten tielaitos tuli mukaan siihen ja paikalliset yritykset. Et siinä oli 4 eri rahoitustahoa ja kaikissa näissä teoksissa, mitkä Alajärvellä on, niin ei niitä mikään ole kaupunki yksin kustantanut, vaan ne on monien tahojen niin kuin kustantamia teoksia. Että helposti luulla, että miten kaupunki tuhlaa tuollaisiin hommiin rahaa, että olisi niitä tärkeimpiäkin kohteita, mutta ei huomata sitä paitsi mä täällä Alajärvellä, kun näin, että on tällaista innokasta porukkaa, niin halusin sitten lahjoittaa tuohon sähköristeykseen. Ja lahjoitin myöskin tuonne Mäkelä Alun toimiston pihaan niin teoksen. Ihan kiitokseksi siitä, että olivat osallistuneet näin hyvin tähän. Ja esimerkiksi honkarakenne kustansin ei puuttuu ja jopa osa niistä moduleista tehtiin siellä honkarakenteessa valmiiksi ja honkarakenteen miehet tuli kokoamaankin sen tuohon. Mä olin tehnyt piirustukset ja he tiesivät, minkälaista irta siinä tarvitaan. Ja Keravalla on ollut myöskin sama juttu, että siellä on ilmeisesti ollut useampia rahoittajia kuin kaupunki. Ihan vai onko se museo, miten museo on. Ja sitten Keravalla oli myös se ihana tilanne, että siellä oli tämä Aune Laaksonen, joka on taiteen suuri sponsori. Ja hän osti niin kuin minultakin, kun tultiin Bauhausista, niin osti 2 teosta. Niin sillä tavalla on näitä julkisia teoksia sitten siitä johtuen. Ehkä se on näistä henkilökontakteista on ollut kiinnostusta ja sitten on ollut löytynyt myöskin niin kuin rahoitusta ja ehkä sitten oikeissa hetkissä myöskin on tapahtunut näitä ostamisia, että on saanut tukea. Että kuulostaa kauhean ihanalta, että näin on käynyt. Kyllä se on hyvin tärkeää ja itselle olen ollut siitä kiitollinen. Ja useiden
tai alueiden niin kuin päättävät virkamiehet ovat olleet sitten itse myös kiinnostuneita. Joo, hienoa. Eli sitten minä kiitän. Ja seuraavaksi meillä jatkaa sitten Keravan museopalvelun johtaja Arja Elovirta, joka kertoo enemmän sitten näistä Keravan teoksista. No niin, kuuluuko mun ääni täältä? Ihana olla täällä Alajärvellä, nähdä teitä kaikkia täällä. Ja erityisen liikuttunut ja otettu olen siitä, että olen täällä Antti Maasalon ja Otto Romanovskin kanssa samaan aikaan stakella. Hehän ovat sellaisia henkilöitä, jotka silloin kun vuonna 1980 aloitin taidehistorian opinnot, niin professori Aimo Reitala piti nykytaiteen kurssia. Ja kyllä silloin ensimmäistä kertaa törmäsin Dimensioon ja myöskin Antti Maasaloon ja Otto Romanovskiin. Ehkä vähän vähemmän siis nämä musiikkiasiat siellä silloin figuroi, mutta kuitenkin. Ja myöskin olen ylpeä siitä, että olen täällä toisessa Antti Maasalon teoksia runsaasti hankkineessa kaupungissa. Ja tästä kun Antti sanoi, että kaikki ne kaupungit sitten tuhlaakin varoja, niin tämä on Oodi vedelle ja Antin ja Oton yhteinen tuotos. Ja tämä on Keravan kaikista kuvatuin kohde. Ja silloin kun tämä on valmistunut, niin siihen rakennettiin myöskin kerrostaloja. Ja tämä vesiaihe taideteoksineen oli sellainen, joka vaikutti niiden asuntojen myyntihintoihin. Eli se oli ihan niin kuin konkreettista niin kuin hyötyä kaupungille. Ja myöskin se, että miten sitten ihmiset identifioituu tähän. Nämä ihmiset, keravalaiset, pitää tätä erittäin tärkeänä. Ja jotenkin se niin kuin sellainen kiinnittyminen siihen kaupunkiin tapahtuu myös tämän teoksen kautta. Mä puhun nyt paljon muistakin asioista, mitä meillä Keravalla on tapahtunut, mutta tähän mä sitten vielä lopetan. Ja ajattelen myöskin Alajärveä siinä mielessä, että tällainen kineettinen taide tai valotaide, tämä ei ole mikään semmoinen, jota joka ikinen kunta tai kaupunki omaan ympäristöönsä hankkisi. Et mun mielestä nämä kaksi kaupunkia, Alajärvi ja Kerava, on ollut erittäin rohkeita ja innovatiivisia niin kuin tällä saralla. Ja sitten haluan mainostaa, olen kotoisin Pieksämäeltä. Ja Dimensio piti tosi monta näyttelyä Pieksämäellä, että vaikka sinne ei jäänyt sitten niin kuin vakituisesti teoksia, niin kuitenkin tällä linjalla mentiin sielläkin. Mutta aloittelen tätä esitystäni nyt kuitenkin hiukan toisesta päästä. Eli mitä kaikkea, minkälainen polku Antilla on ollut sitten Keravalle? Meillä Keravalla aloitettiin rakentamaan kävelykatua vuonna 1978 ja sitten se vuonna 1980 ulottui koko pitemmälle sinne meidän rautatieasemalle saakka. Ja silloin ihan ensivaiheessa sinne hankittiin vuonna 1982 nimenomaisesti näitä leikkiveistoksia. Ja se oli se ensimmäinen niin kuin sykäys ja yhteydenpito, mikä Keravan kaupunkisuunnittelua, kaupunkiympäristöllä ja vihersuunnittelulla oli sitten Antin kanssa. Eikö ollut näin, Antti? Joo, kyllä. Joo. Ja sitten tuossa on listattu myöskin, vuonna 1992 oli sitten Dimensio-näyttely Keravalla, ja tulen siihen vielä uudestaan, koska tämä näyttely oli juuri se, joka tuli sieltä Dessau Berliinin kautta Keravalle. Ja silloin meille hankittiin ensimmäiset Antin teokset, eli toi Bauhauskoulun kunniaksi ja Luonnonvoimat silloin 1992. Ja kuten mainittu, Aune Laaksonen oli silloin Keravan taidemuseon johtajana. Hän oli pitkän linjan kulttuurivaikuttaja Keravalla. Ja Keravan taidemuseo perustettiin vuonna 1990 ja se toimi vuoteen 2004 vapaaehtoisvoimin. Ja Aune Laaksonen oli tämä kulttuuripersona, joka tässä tätä museota eteenpäin luotsasi. Ja sitten kun tullaan 90-luvulle, 94 alkaa rakentua sitten tämä koko meidän kävelykatu ja silloin tulee ensimmäisenä tämmöinen yllättävä kohtaaminen ja ilon hetket. Ne tulee sinne kävelykadun länsipäähän ja sitten
matkalla kirjokansi ja leikkiveistokset tulee molempiin päihin näköjään kyllä nämä. Ja sen lisäksi tässä Kävelykadulla järjestettiin vuonna 1996 Antin näyttely, jossa oli 21 valoveistosta ja niin kuin vuoden pimeimpään aikaan valaisivat sitten tätä meidän kävelykatua. Ja eikä siinä mitään, vuonna 1996 sitten meidän kävelykatumme sai vuoden ympäristötekopalkinnon tai ympäristörakennepalkinnon, joka oli tosi poikkeuksellista, tai siis iso kunnianosoitus Keravalle ja myöskin tälle taiteen ja ympäristön vuoropuhelulle, joka siihen oli hienosti rakentunut tänä aikana. Sen lisäksi meillä on ollut 2004 teos Maisema, josta Antti on kovin pahoillaan, tiedän. Haluatko sanoa siitä? Eli meille tuli Kullontien varteen tällainen Antin teos kuin Maisema. Ja se on kaatunut ja sen jälkeen ilman Antin tietoa hävitetty. Eikä myöskään museolla ole mitään tietoa, mitä sille sitten loppujen lopuksi tapahtui. Ja tiedän, että tästä olet pahoillasi. Niin, siinä niin kuin se huolto laiminlyötiin, ja sitten se muuttui täysin se paikka ja ympäristö, koska siihen tuli sellainen korkea aita, joka kiersi sitä rinnettä, jossa se teos oli. Just näin. Se on niin kuin osinoma ja sen vein sitten pois siitä, että... Ja samaten kävi sitten osittain näille leikkiveistoksille, kun viittasit tuossa haastattelussa siihen, että voi olla jotain tärkeämpääkin kuin joku leikkipaikka. Esimerkiksi meillä Keravalla oli toi McDonald's, niin sitten siitä lähti noi leikkiveistokset, jotka näin sitten Antin pihamaalla tässä, kun käytiin eilispäivällä kylillä. Ja sitten tosiaan vielä oli dimensionäyttelyitä, eli valonkesyttäjät oli 2004 Keravan taidemuseossa ja Antin lisäksi siellä oli muun muassa Esa Laurema ja sitten Eino Ruutsalo, joka on ollut 60-luvulta asti tällainen kineettisen elokuvan ja installaatiotaiteen uran uurtajia. Ja sitten ehkä tämmöinen huippu oli tämä 2005 Oodivedellä. Jotenkin siinä kiteytyi kaikki se matka, mitä oli kuljettu tässä tämän hankkeen aikana tai näiden hankkeiden aikana. Mutta aloitan tästä ensimmäisestä, eli tämä Bauhauskoulun kunniaksi teoksesta. Nämä kaksi työtä on matkanneet ensin Keravan taidemuseon veistospuistoon silloin 1992 ja sitten 2008 Auno Laaksosen taidesäätiön kokoelma siirtyi Tuusulaan, eli nämä sijoitettiin myöskin sitten Tuusulaan sinne tien varrelle, eikö ollut siellä? Joo, siinä uimahallin Kyllä. Sellaiselle kukkulalle. Ja nyt he on palanneet sitten Keravalle ja sijoitettu tuohon Saviontien ja Asemantien risteykseen. Ei ehkä sano teille ihan hirveästi, mutta sellaiseen liikenteelliseen risteyskohtaan, josta vähän enemmän kohta puolin. Eli tähän Bauhauskouluun halusin sitten palata. Eli kuinka monelle Bauhauskoulu on tuttu? Aika monelle. Mutta siis tosiaan oli tällainen koulu, jonka Walter Gropius perustui 1919, aloitti Weimarissa ja siirti sitten Dessauhun ja kun Hitler nousi valtaan, niin koko koulu lopetettiin, mutta sen perintö on säilynyt eteenpäin ja myöskin sitä on vaalittu ja myös toi Walter Gropiuksen Dessauhun rakentama koulurakennus on sitten kunnostettu entiseen muotoonsa joku aika sitten. Onko sinulla tietoa, milloin se kunnostettiin? Heti silloin, kun Saksat yhdistyi, niin kohta sen jälkeen alkoi siellä niinku remontti. Ja tämä kouluhan ei ollut mitenkään kauhean yhtenäinen. Siellä oli monen tyyppisiä opettajia, mutta joku yhteinen asia heillä kaikilla oli. Ja se ehkä oli tämä, että taide ei toista näkyvää, vaan tekee näkyväksi ja kiinnittyy omaan aikaansa. Ja siinä lähdettiin tutkimaan sitten sellaisia niin kuin taiteen tai ilmaisun peruselementtejä, niin kuin väriä, perusvärit, punainen, sininen, keltainen, piste, viiva, muodot ja niiden perusperiaatteet.
Ja tämä ei ollut mitään pelkkää niin kuin abstraktiota sinällään, vaan ajateltiin, että jos me nyt ollaan hajotettu atomi, niin meidän pitäisi päästä siinä todellisuuden ymmärtämisessä jotenkin syvemmälle kuin se, että me kuvataan kaunista maisemaa, vaikka sekin voisi olla ihan mielenkiintoista. Ja tässä Gropiuksen perustamassa Bauhaus-koulussa oli kuitenkin se idea nimenomaan sama, mikä on sitten Dimensiossa, että eri taiteen lajit, niiden tulisi löytää toinen toisensa. Eli siellä oli arkkitehtuuria, käsityötä, taideteollisuutta ja taidetta. Eli kaikkea tätä opetettiin. Ja vaikka tuo koulu lopetti toimintansa jo silloin 1933 periaatteessa, niin esimerkiksi taideteollisessa korkeakoulussa ainakin vielä 90-luvun alussa oli Ittenin ja Albersin värioppi käytössä ja varmasti moni muukin näistä perusperiaatteista oli edelleenkin hengissä ja kehittyi eteenpäin. Geometriset muodot, minimalistinen estetiikka ja sitten tämä taiteen ja teknologian yhdistäminen. Ja Suomessa pitkälle oikeastaan 60-luvulle tai 60-luvun alkuun asti elettiin vielä, toivottiin sodasta ja elettiin vielä sellaisen perinteisen taidekäsityksen puitteissa. Että se 60-luku oli todellakin sellaista keskusteluaikaa. Mietittiin, että mikä sitä taidetta oikeastaan on. Ja 63 Tukholma oli sellainen sillanrakentaja, tai kaupunki ja modernin museet siellä. Ja vuonna 1963 Ateneumissa nähtiin sitten sellainen Rörelse i konsten näyttely, jossa tosiaankin tämä niin kuin liike, musiikki, erilaiset installaatiot, kaikki nämä tuotiin ensimmäistä kertaa isosti esille. Ja siellä oli mukana sitten muun muassa Kai Chydenius ja Otto Donner niin kuin muusikoiden puolelta, että tätä tällaista kokonaistaideteosta haettiin ja tuli performanssit tai ensimmäiset happeningit. Ja sitten tosiaan tämä 69 Ars-näyttely oli myös iso asia. Ja siellä ehkä tämä kineettinen puoli tuli paljon voimakkaammin esille. Mä tiedän, että sä oot ollut innostunut tästä Nicolas Schöffneristä, eli siis unkarilaislähtöinen Ranskassa, Pariisissa työskennellyt taiteilija, joka tunnetaan erityisesti kybernetiikka-teoksistaan, eli teoksista, jotka itse asiassa toimii ikään kuin omaehtoisesti, eli reagoi ympäröivään todellisuuteen ja tuottaa uusia asioita niin kuin sitä kautta. Valoon, ääneen, lämpöön reagoivia teoksia. Mutta siis kinetiikka noin kaikkinensa voi olla niin kuin laajasti monenlaista. Me katsottiin eilen Moiré-ilmiöitä, eli hyödynnetään liikkeen illuusiota, että tietynlaiset kuviot reagoi keskenään, että syntyy illuusio liikkeestä. Sitten voidaan luoda liikettä värien ja muotojen avulla. Tai sitten katsojan oma liike voi tuottaa uudenlaista havaintoa tai tapahtumista. Ja toki sitten motorisoitu liike, niin kuin tässä jo puhuttiin, ja nämä tietokoneavusteiset jutut. Ja sitten niin kuin Schöffnerhän toimi jo siellä 56 on tämä hänen ikoninen teoksensa, tämä, mitähän tämä sanotaan, yksi. Mutta että niin kuin tosiaan sitten pikkuhiljaa nämä asiat rantautuivat Suomeen. Ja tämähän ei tarkoittanut suinkaan sitä, että niin kuin jotenkin oltaisiin otettu suoraan vaikutteita, vaan se tarkoitti, tai Schöffner nostin esiin tässä sen takia, että se on niin kuin samanlaista ajattelutapaa, niin kuin samanlaista maailmaa, yhteistä asiaa, jota sitten jaettiin. Ja tässä on nyt Antin luonnonvoimat vuodelta 1991, ja ne on sieltä Dessausta. Ja sä kerroit kyllä tämän reitin, että miten te päädyitte sinne sitten pitämään näyttelyä. Eli kun Saksat oli yhdistynyt, niin haluttiin nimenomaan tämmöisestä ekonäkökulmasta olevaa taidetta esille sinne. Ja mä oon oikein ylpeä, että tämä Dry Finishing Dimensionen nähtiin siellä ja Esa Laurema ja Antti ja sitten Osmo Valtonen sitten siinä mukana. Mutta mä oon ylpeä myöskin siitä, että tämä siirtyi sitten Berliiniin ja sitten Keravan taidemuseo, että siinä mielessä niin kuin
olen ylpeä edeltäjistäni, että pystyn niin kuin kiinnittämään huomiota tähän. Ja sitten toinen asia, tässä on nyt sitten nämä 2 työtä sijoitettuna sinne Saviontien varteen. Ja nämähän hankittiin. Aune Laaksonen osti nämä teokset ja hinta oli? Hinta oli vähän sellainen hauska juttu, että mä kerron Osmo Valtoselle, että Aune Laaksonen haluaisi ostaa nämä minun 2 teostani ja siinä oli sitä jotakin muutakin pienempää, mutta kun ei se Aune maksa sitten tästä sellaista hintaa, kun luettelo oli laitettu, vaan se antaisi niin kuin tämän summan niistä, niin Osmo sanoi, että se on niitä Aune Laaksosen hintoja, että ei se sun työtäsi aliarvosta, vaan se ei koskaan maksa sitä, mitä luettelossa on. Sitten ne päätyi Aunelle nuo teokset. Nyt ollaan iloisia, että ne päätyi sinne. Ja tässä Bauhaus-koulun kunniaksi teoksessa tuolla oikealla puolella, niin siinä ehkä niin kuin havainnollistuu se, että miten ihmisen liike vaikuttaa siihen, vaikka siinä itsessäänkin voi olla liikettä tai teoksessa voi olla liikettä, niin kun näkökulma vaihtuu, niin myöskin se, niin kuin, miltä se teos näyttää, niin muuttuu selkeästi. Ja sitten kun on tällaisia yksinkertaisia muotoja, niin se on itse asiassa niin kuin parempi havainnoilla, kuin jos me mietitään, että meillä on joku ihmistä kuvaava veistos vaikka, niin siinä jotenkin se ihmisen läsnäolo tuo siihen, että sitä katsoo enemmän semmoisena henkilönä tai niin kuin suhteena siihen henkilöön, ja tässä taas niin kuin on enemmän tämä dynaaminen ja nimenomaan muotoihin ja väreihin liittyvä asia. Ja siinä on huipussa ne muodot ja ne värit, jotka Bauhausissa olivat nimenomaan siinä opetuksessa ja tässä ideassa, jota he korosti. Ja sitten mietin tätä luonnonvoimia, että kun helposti ajatellaan, että luonnonvoimat on sellaisia, niin kuin meillä oli eilen lumipyry, joka peitti meidän auton ja jouduttiin tekemään kovasti töitä ennen kuin lähdettiin tänne. Mutta luonnonilmiöthän voi olla monenlaisia muunkinlaisia, sellaisia, joita ei välttämättä niin suoranaisesti huomaa, että mä en tiedä, sä oot käyttänyt tuollaista lautasmallia tai tuollaista, niin jotenkin mä ajattelen sen sellaisena auringonvalon kerääjänä ja yhdistäjänä jotenkin sinne niin kuin kosmiseen yhteyteen, mutta onko se jotain ihan muuta? Ei kyllä, näin on. Siinä on muistaakseni lopullisessa versiossa sitten ollut myöskin myöhemmin, kun mä oon tämän tapaisia töitä tehnyt, niin kattilas tai pata symboloimassa, että sillä voidaan vaikka valmistaa ruokaa siinä. Ja sitten vielä Bauhausista ehkä semmoinen asia, mikä on jäänyt kantamaan eteenpäin, on myöskin se, että taiteella voi olla funktio. Sillä voi olla joku, niin kuin on ollut puhetta näistä leikkiveistoksista tai joku muu funktio, mikä veistoksella voi olla. Niin kuin sulla on pihalla tämä sähkögeneraattori, joka näyttää veistokselta, mutta tuottaa sähköä. Mutta sitten mennään tähän meidän varsinaiseen asiaan, eli kävelykatuun. Ja tämä lähtee tosiaankin muotoutumaan sitten silloin 80-luvulla, mutta ne konkreettiset muutokset tapahtuu silloin 90-luvun puolivälissä. Ja niin kuin tässä on erittäin tärkeää se, että lähdetään tekemään alusta alkaen yhteistyötä taiteilijan ja sitten sen muun suunnittelun kanssa. Eli meidän Rauno Hänninen, meidän kaupungin puutarhuri silloin oli se kantava voima ja projektin vetäjä, joka tässä sitten pallotteli näitä asioita. Ja se on nimenomaan se, millä tavalla tätä niin kuin kannattaa tehdä. Ja sitä kautta niin kuin me on saatu niin laaja ja yhtenäinen ja kiinnostava niin kuin tilarakenne sinne. Et vaikka täällä on hienosti nämä niin kuin liikenneympyrät, mutta tässä on vielä sitten ehkä niin kuin pitemmälle viety se ajatus siitä koko kävelykadun tapahtumasta. Ja sitten tässä mä oon ottanut sulta lainauksen, että taiteen toteutus kaupunkiympäristöön on haasteellinen tehtävä, koska teoksen on pärjättävä runsaasti efektejä sisältävässä katukuvassa, mutta sitten ei kuitenkaan saa olla liian häiritsevä. Niin tämä on nyt kyllä semmoinen asia, mikä tosiaankin näkyy meillä nyt tällä hetkellä tuolla, koska meillä on nyt tapahtunut katutilassa tosi paljon muutoksia. Mulla on tässä vielä niin kuin nuo pisteet, mitkä tuossa näkyy, pompulat, niin ne kertoo siitä, missä meidän kävelykatu menee. Eli se alkaa tuolta länsipuolelta
Eli täältä ja sitten jatkuu rautatien ali tuonne Sampolan kaupungin osaan. Ja se ensimmäinen osa oli toi länsipuoli, joka rajattiin autoliikenteeltä pois, mutta sitten ensimmäiset teokset syntyi tuonne Sampolan, nämä isot teokset syntyi Sampolan puoleiseen päähän. Mutta mennään nyt tuonne, mä aloitan tuolta länsipäästä. Eli tässä on matkalla, joka on länsipään näitä isoja veistoksia. Tuossa näkyy taustalla noin sirkushevoset ja sitten siinä on tuommoinen pieni leikkipaikka. Ja siinä alun perin oli Antin teoksia, mutta tosiaan ne on sitten myöhemmin siitä siirretty pois. Eli 7-metrinen tällainen kineettinen teos. Ja Rauno Hännisen ajatuksena oli, että täällä on tiettyjä pysähdyspaikkoja tai kohtaamispaikkoja. Ja nämä veistokset tuli merkitsemään sitten niitä kohtia. Ja jos tuossa Bauhausin kunniassa esimerkiksi korostuu enemmän se ihmisen liike, niin tässä nimenomaan tullaan siihen, että siirrytään sinne niin kuin tuulen voimalla liikkuvaan. Otetaan se, niin kuin se luonnon oma voima käyttöön. Piti sanoa tuossa jo aikaisemmin, että nyt kun esittelee sit tällaisia teoksia, jotka oikeasti on eläviä ja elävät siinä, niin kuin, siinä ilmavirrassa ja niin kuin siinä, miten aurinko heijastuu näistä pinnoista ja näin, niin nämä on vähän niin kuin onnetonta esitellä staattisina kuvina, mutta tässä nyt ainakin näkee sitä, että mitä kaikkea siinä ympäristössä on, jonka kanssa pitää elää jotenkin niin kuin harmoniassa tai että se teos pääsee siinä esille. Ja tässä on nyt sitten tämänhetkistä kuvaa, eli tästä ympäriltä sitten saattaa kadota asioita. Sieltä on purettu tuossa yksi rakennus, jossa näkyy autoja parkissa. Ja no, tässä kuvassa ei näy, mutta sinne on tullut matalien liiketalojen tilalle on tullut korkeita kerrostaloja. Eli sinne joutuu olemaan tässä tällaisessa dialogissa. Ja toi on kestynyt hirveän hyvin aikaa ja tätä muutosta, tämä matkalla teos. Ja edelleenkin toimii sellaisena niin kuin, vähän niin kuin tienviittana tuossa kohti. Ja otin tähän nyt sitten näitä muutamia leikkipaikkaveistoksia. Eli nämä on ollut ihan leikkipaikan tunnuksina ja ne on nyt edelleenkin siellä, koska leikkipaikat kuitenkin on säilynyt, vaikka sitten ne alkuperäiset leikkiveistokset on sieltä kadonnut. Ja nämä nyt on molemmissa päissä. Mutta hienoa sellaista kokonaisvaltaista ajattelua ja myöskin niin, että Rauno Hänninen halusi, että nämä veistokset ja sitten muu siinä kaupunkiympäristössä oleva niin kuin kaluste on jotenkin vuoropuhelussa ja tasapainossa keskenään. Ja, nyt kun käytettiin sinistä, punaista ja keltaista, niin oliko se totta, että sininen ja keltainen haettiin Keravan vaakunasta? Joo, kyllä. Eli tämmöisiä asioita sitten siellä tapahtui. Eikö ollut niin, että tässäkin on, tuossakin on jotain sinistä? Eikö siinä ole? Onko siinä? Mä en muista, että onko tämä ihan, taisi siinä olla. Se sisällä? Niin joo, sisällä oli joo. Mutta sitten mennään tuonne rautatien alle, tuonne Sompioon, Sampolaan ja siis ihan tuonne oikeaan laitaan. Siellä on aukio, jota kutsutaan Sampolan aukioksi. Ja siellä on tämä Ilon hetket vuodelta 1994 ja tämä oli niitä ensimmäisiä veistoksia, näitä isoja, jotka valmistu. Ja siinä on sekä niin kuin toi vesiaihe, eli siis vesitapahtuma, eli siinä toi vesisuihku niin kuin nousee ja laskee. Ja sitten on nämä värikuutiot, jotka liikkuu tuolla. Jos on oikein kunnon tuuli, niin ne on aikamoisia väkkäriä kyllä. Ja sitten niin kuin ympäristöä heijastava, veden välkettä heijastavat noi teräsosat. Ja siinä on pyritty siihen, että myöskin toi koko ympäristö, siis nuo kiveykset ja muut, niin ne noudattaa sellaista tai hakee sellaista veden liikettä. Muistatko, miten toi allas on muotoiltu? Miten se muotoutuu? Se voi olla, että tämä on Seija Tulosen ja Rauskin yhteistyönä. Ne on suunnitelleet sen, kun ne on nähneet tämän pienoismallin tästä teoksesta niin, ja se aukiosta sen rakenteista. Keravan suunnittelussa Rauno Hänninen erityisesti on painottanut näitä vesiaiheita.
että on ollut sitä mieltä, että aivan oikeasti olen savolainen ja tulen Keravalle ja olen sitä mieltä, että pitäisi järvi olla, mutta kun ei ole, että on vain joki, niin sitten siellä on useampiakin näitä vesiaiheita ja tuossa sitten toiseen suuntaan vähän vesiä. Mutta se on tosi hieno, kun sieltä tulee, niin kun se pikkusen nousee, jos tulet rautatieasemalta päin, niin pikkusen nousee se ja sitten alkaa tulla tämä niin rytminen liike, mikä tulee tuosta vedestä. Sitten mennään tuosta pikkusen eteenpäin ja sieltä löytyy sitten yllättävä kohtaaminen. Ja tämä kanssa pyörii, niin kuin, tai no toi värikiekko pyörii myöskin tuulen avulla. Haluatko sanoa tästä jotakin enemmän? No siitä on kuvattu niin kuin se, kun tapaat yhtäkkiä yllättäen jonkun ystävän, niin sen mieliala, niin kuin se kohoaa siinä. No, haluan sitä kohoavaa mielialaa kuvata näillä muodoilla. Ja sitten syntyy tosiaan se valoheijastumat ja muut niin siihen lähiympäristöönkin tästä kun tuulee. No, mä otin tuossa vielä sit seuraavan kuvan, että me ollaan nyt siinä kävelykadun itäpäässä ja toisella puolella tuolla on kirkko ja sitten siellä näkyy vielä ihan pienenä tuossa vielä yksi teos, eli kirjokansi. Tuossa näette, miten aukeaa toi kävelykatu tuonne eteenpäin. Ja tuolla näkyy meidän museo tuossa vasemmalla ja 95 valmistui sitten kirjokansi. Haluatko sanoa tästä enemmän? No, tämä oli tavallaan yhdessä valmistui sen kirkon seinään. Tehtiin valaisimet ja sitten mä halusin, että Kalevalasta tulisi myöskin jotakin viitettä Kalevalaan. Kun Kalevalassa on tämä kirjokansi. Että on sellainen niin kuin hetki, joka vähän niin kohottaa sitä tunnelmaa. Ennen kuin sitten tulee siellä sitten myöhemmin se kirkko, jossa oli tämä seinä. Mutta ne valoton seurakunta ei niistä luopunut, että ne valot ei ole siellä toiminnassa. Mutta tässä on myös ajateltu siis sekä tätä niin kuin kirkon ja kirkon vierustalla kasvavan männyn yhteyttä ja tavallaan sen kävelykadun pääteaihetta. Mutta myöskin sitä, että mitä kaikkea sen ympärille tulee. Eli siellä on nyt näitä rusakirsikoita istutettu. Eli sitten ollaan keväässä, sitten ollaan kirkkaassa kesässä. Ja niin kuin säkin olet sanonut, että sulle on tärkeää se, että miten tämä luonto ympärillä myöskin toimii. Et jos me puhuttiin tuolla toisessa päässä siitä, että miten veistos pärjää muuttuvassa rakennetussa ympäristössä, niin tässä sitten päästään niin kuin siihen tilanteeseen, jossa ollaan pystytty luomaan se semmoinen niin kuin kasvien avulla toteutettu vuoden aikojen vaihtelu ja samalla sitten sen teoksen luonteen moniulotteisuus ehkä tuotua myöskin esille. Ja nyt ollaan siis semmoisessa tilanteessa Keravalla, että tämä kävelykatu joulukuussa päättyy kävelykadun ideakilpailu. Eli sitä halutaan nyt uudistaa. Mä luulen, että se pääpaino on siellä niin kuin länsipäässä, mistä on osittain kauppoja kadonnut ja rakennuksia kadonnut. Ja sieltä on purettu nyt iso Anttilan talo. Eli haetaan sitten uutta alkua sille. Ja tietysti itseä pikkusen mietityttää, että miten sitten tämä vanha struktuuri siellä säilyy ja miten nämä taideteokset sitten tulee jatkossa olemaan esillä siellä. Palaamme tähän Oodiin. Niin, eli siis kaikki tämä, mitä tässä aikaisemmin on tehty, niin johti sitten siihen, että meillä on siis mun mielestä niin kuin Suomen hienoin, ja mä en tiedä, onko missään niin kuin näin upeata teoskokonaisuutta kuin meillä tämä Oodivedellä Keravalla. Että tämä on ihan mielettömän hieno ja ainutlaatuinen. En tiedä, mun mielestä Suomessa ei ole yhtään sellaista, jossa on niin kuin samalla tavalla tämä valot, äänet, vesisuihkut ja sitten nämä rakenteet luotu tällaiseksi näyttäväksi kokonaisuudeksi. Joo, eli se vesiaihehan perustuu keskusta-alueen aatekilpailijan Kay Bjergans voitti sen ja sitten siihen liittyy myöskin
kirjastorakennuksen rakentaminen 2001 tuli sitten siitä Mikko Metsähonkalan teos valittiin, tai suunnitelma valittiin siihen. Ja nämä kaikki vaikutti siihen, että miten tämä allasalue sitten muotoutuu. Et siinä oli myöskin keskustelua arkkitehdin kanssa, että miten nämä valot esimerkiksi voi toimia tuolla. Ja sitten itse asiassa Oton jostain haastattelusta katsoin, että ajatuksena oli myöskin tämmöinen kannanotto, ekologinen kannanotto niin kuin puhtaan veden riittävyyden puolesta, että semmoinen ekologinen tavallaan teema, mikä siellä säilyy. Siinä oli alun perin tarkoituksena, tai se oli mun niin kuin se suunniteltu niin kuin oodi puhtaalle vedelle, mutta sitten tuo Otto ja monet ajattelivat, että se on vähän liika pitkä nimi teokselle, että oodi vedelle riittää ja kyllä se minusta riittääkin nyt sitten siihen. Mutta tuossa on nuo keskeiset suihkulähde-elementit, eli siellä on se vedenhaltija, vesiholvi ja vesikeijut. Ja me nähdään ne paljon paremmin sit, kun Otto esittää tästä videota, että tämä ei niin kuin avaudu tästä mun esityksestä. Mutta 120 metriä pitkä, 25 metriä leveä ja sitten 30 senttiä keskimäärin on vettä. Siellä on siellä syvempiäkin paikkoja. Ja pinta-ala reilut 3000 neliöä ja 1000 kuutioa vettä ja tämmöisiä. Ja siellä on loppupäässä vielä semmoinen pieni 1,5 metriä korkea vesiputous, niin kuin putoaa pikkusen niin kuin alemmalle tasolle. Ja sitten vielä, että tässä jatkuu tämä teräsrakenteiden aihe tuonne Puutarha- tai Paasikiven aukiolle, jossa on sitten istutuksia ja nämä toimii tavallaan niin kuin istutuksen tukirankoina tai taustoina. Ja sitten toi oli tuo alkuperäinen musiikki- ja valoesitysten aika. Ja nyt sitä on vähän rukattu ja itse asiassa tällä hetkellä ei tiedetä, koska välillä nämä on ollut pois päältä ja nyt ei ihan tarkkaan tiedetä, että miten nämä tulee sit jatkossa olemaan. Et me on nyt testattu niitä ja ohjelmoitu uudestaan tässä muutama hetki sitten ja siitä on ollut muutamia esityksiä ja nyt sitten katsotaan, että miten se sitten jatkossa toimii. Ja mä oon pahoillani, niin mä oon yliajalla. Kiitos. Nyt jos herää kysymys, kun me pyrittiin minusta ja Antista, niin miksi ihmeessä Antti? Mukava hemmo, eli mukava tyyppi. Ja nyt tässä täytyy miettiä, mikä meitä oikeasti yhdistää. Anttihan on tämmöinen henkilö, joka minun käsityksiin mukaan, kun meidän 2 maailmankuvapalloa saavat unionin, jotain löytyy yhteistä, niin Antti on semmoinen, joka ensinnäkin tykkää luonnosta, niin sitä minäkin, mutta haluaa aina ottaa sen taiteen kokijan mukaan jonnekin matkalle luontoon. Hänellä on kertomus, joka halutaan kertoa, kokemus, elämys, niin että se kokija havahtuu ja parhaimmalla tavalla, niin kuin Bauhausinkin filosofissa, ajattelee jotain uutta, eikä taas sitä samaa mähnää. Ja taas minä hänen kanssaan olen samaa mieltä siitä, että minullakin aina, kun mä olen opettanutkin sävellystä, niin sen takia minua ei kiinnosta opettaa ollenkaan rock- ja pop-muusikoita, kun niillähän on valmis lyriikka. Minä rakastan sinua, sinä rakastat minua, nyt sä et rakastakaan mua. Voi, heikosti meni. Sitten seuraava biisi, ihan samat sanat ja rumpukomppi taakse. Mutta meillä taas, mä oon käynyt siis klassisen sävellyskoulutuksen, Heino Juhani Rautavaran oppilaana. Pointti on se, että sävellyksessä pitää kertoa joku tarina, koska jos joku ihminen kuuntelee mun sävellystä, niin Hertti Lekkeri, jos se ei usko kuoleman jälkeiseen elämään, niin minä vien hänen elämästään vaikka 8 minuuttia. Se on hirveän arvokasta aikaa. Niin kai mun pitää antaa sille jotain vastineeksi niin kuin siinä. Ja sen takia minä tykkään kertoa kertomuksia, sillä pitää narratiivia, dramaturgia näissä teoksissa, niin että se kokija kokee asian mielekkääksi. Ja tämä on se varmaan sama filosofia, mitä 2 yhdistää hyvin pitkälle. Ja luonto on tietysti ollut Antille hyvin tärkeä. Ja meidän suomalaisen taiteilijoiden varmaan hyvä puoli on se, että kun me ei ole syntynyt New Yorkin keskuksessa, jossa on pilvenpiirtäjiä, asfalttia, sitten siellä on välillä jotain sinistä sieltä harmaan saasteen läpi näkyy ja meillä on kerrottu, että se on taivas. Ja kyllähän Suomessakin jo on ollut tapauksia, jossa joku pikkulapsi kertoo, että kun piti piirtää akvaretta, yksi piirustuksen opettaja näytti mulle, että hän kertoi tuolle, että Espoossa opetti lapset, että piirtäkää akvaario ja sinne kaikkia kaloja. Niin siellä pikkuluokkalainen sitten piirsi semmoisia pitkiä kuutioita sinne veteen, koska hän on koko elämänsä syönyt kalapullia tai tämmöisiä kalapitköpullia. Se on hänen mielestään kala, kun se lukee kala ja äiti sanoo, nyt saat kalaa ja sitten kala on sen pötkö.
niin tämä jo alkaa muokata meidän niin kuin käsitystä todellisuudesta, mutta onneksi osa meistä on nähnyt kalan, tietää mitä se on. New Yorkilaiset ei tiedä ollenkaan sitä hommaa. Ja tämän jälkeen mulle on hirveän tärkeä se luonto. Kun moni kysyy, että onko mä uskoa, niin kyllä mä uskon luontoon. Eli mä en kuulu näihin muihin kirjoihin laisinkaan. Ja sitten tämmöinen toinen asia vielä, jos ihminen uskoo luontoon, näkee sen kauneuden ja merkityksen, alkaa kiinnostua universumista, eli laajemmista asioista. Ja ennen kaikkea heti kun kiinnostuu laajemmista asioista, mitkä taiteilijat yleensä kiinnostuvat, niin alkaa nähdä kuinka pieniä ja mitään sanottuneet ihmiset olemmekaan. Eli alkaa pikkuhiljaa asettua asiat niin kuin oikeisiin suhteisiin. Eli tämän takia mä en pidä ihmistä mitenkään ihmiserikoisempana, että vähän sellainen haitallinen elementti tässä meidän maapallolla, mutta ollaan nyt olemassa nyt kuitenkin ja yritetään ymmärtää, että meillä on parhaimpia, vaan itse asiassa monet muut luontoelementit voi olla parempia kuin me. Sen takia minulla on ollut joskus semmoisille erityisen jalostetuille koirille semmoinen testi-idea, että katsotaan, onko semmoinen jalostettu koira, nef, tämän kokoinen, joka menee käsilaukkuun shoppaillessa, että jos se on aito koira, niin kuin luonto sen haluaisi, niin jos sen pudottaa koiran lentokoneesta Lappia ja katsoo, tuleeko se Rovaniemeen pari viikon kuluttua, ettei sitä syödä, niin sitten se on aito koira. Mutta jos ei se tule, niin se osaa kävelläkään, kun se on jalostettu sellaiseksi. No ei mennä filosofiaa tuosta pidemmälle. Sitten Antti tutkija käyttää viimeisintä teknologiaa teoksissaan 3D-kuvantamista, eli koko dimensioryhmän jäsenillä on ollut tyypillistä se, että me tehdään jotain ennen kuin edes mainosmiehet keksii niihin mitään sloganeita. Ja tämä sama on minullekin, että mun suhteeni teknologia on se, että teknologia ei tee mitään uutta, mutta teknologia mahdollistaa kaiken sen, mitä on jo aikoa sitten keksitty. Siksi mä aloitan aina yleensä opiskelijoille, kun mä luennan, mä aloitan aina sen lausella nil nove sub sole. Se on hienoa, kun saa tämän lauseen rooman kielellä latinaksi. Tämä tarkoittaa, että ei mitään uutta auringon alla. Ja välittömästi mä kerron heille sen esimerkin, että Englannissa oli yksi science fiction kirjailija 1700-luvulla, joka kuvasi omissa kirjoissaan taloja, jossa ihmiset saattoivat avata putken, puhua siihen viestin, laittaa korkin kiinni ja lähettää, ja ystävä kuunteli sen kotonaan. Siis 1700 ei ollut puhelinta vielä keksitty edes. Ja sitten he asuivat huoneissa, taloissa, jossa seinät olivat sellaisia, että he saattoivat vaihtaa tapettien värit koska tahansa halusivat. Siis iso nestekide-TV-näyttö seinän kokoisena. Sitä ei ole vielä meidänkään kodeissa, että odotetaan nyt vielä vähän aikaa. Mutta kaikki on jo keksitty. Mutta teknologia mahdollistaa sen, mitä mielikuvitus on aikanaan keksinyt. Se on hieno asia näissä. Ja dimensionaalaiset ovat tyypillisiä henkilöt, jotka näin tekevät. Ja mä itse asiassa aika myöhään sain tietää, että Antti on opettanut musiikkia ja orkestereita johtanut ja kaikkea semmoista. Kun mä hämmästyin, että miten Antti puhuu mun kanssa niin samaa musiikilta, crescendo ja ritenuuto ja kaikki dramaturgia, soinnutus ja harmonia ja tässä taas noin kliseeraa keskenään. Että hän käytti musiikin termejä ja mä ajattelin, että ei toi ole mahdollista. Olisi kyllä mahdollista. Ja varmaan tämä, että meillä oli joku sellainen tekninen taustakieli koulutuksemme kautta, myöskin auttoi tätä yhteistyötämme helposti. Ja tässä nyt näytän joitain tämmöisiä teoksia, mitä me ollaan yhdessä Antti Maason kanssa tehty. Nämä on teoksia, joista hyvin usea on lähtenyt niin kuin Antin tilauksesta ja sitten hän niin kuin rupeaa miettimään, että Otto, haluaisitko sitä, ja sitten me juonitaan, mitä kaikkea siinä voidaan tehdä. Ja tarkoituksena on tehdä tästä semmoinen immersiivinen, elämyksellinen narratiivi ja kokonaisvaltaisesti koettava jokin. Ja yksi tämmöinen mielenkiintoinen oli luolateos Savonlinnan luolastossa 2005 ja se meni tuossa näköjään meni kapeammaksi, no melkein jo. Ja se oli se retretti, vai mikä siellä oli siellä luola meiningissä. Ja siellä oli dimensionaalista näyttely, johon Antti Maasa teki tämän koko valaistukset sinne niin kuin johdattamaan ihmisiä siellä luolastossa. Ja sitten meikäläinen sitten teki siihen äänen, niin että se ääni oli siellä jatkuvasti läsnä. Nykyään hän hirveän moni taiteilija tekee myös itse ääniteoksia, joka tarkoittaa, kun museoon pidetään näyttely, jossa on monta eri osanottajaa, niin ne ei oikein voi soittaa niitä ääniteoksia, kun ne häiritsee toinen toisiansa. Tai sitten niihin laitetaan kaikkiin kuulokkeet, että ihmiset voi kokea juuri sen teoksen äänen. Se on tekninen hankaluus. Eli tulevaisuuden museot näkeen pitäisi rakentaa niin, että se on 500 erilaista pientä huonetta. Jokainen teos menee yhteen huoneeseen ääninen, hajuineen, värineen ja kaikki ne muinen juttuineen. Tuossa oli ensimmäisenä hauska, että tässä on Antin antama mulle sellainen idea, että miten siellä liikutaan siellä luolassa. Otto, mitä pidät tästä?
Eli miten se ääni asetellaan sinne monien eri kaiuttimien kautta siihen luolaan. Ja hän sitten suunnitteli tuommoisen, silloin tuossa näette pienen valokuvan siitä, minkälainen se osittain se eräs matka siellä luolassa on. Kävelen eri paikassa ja silloin eri ihmisten teoksista äänet muuttuu sen mukaan. No, miten me sitten lähdetään tekemään asioita toisella tavalla? Tämä oodi vedelle, josta täällä on puhuttu, oodi puhtaalle vedelle, mutta oodi vedelle on yhtä arvokas kuin se. Tässä mulla on jostain 2006, se oli jossain 2006, nyt varmaan se on sitten 2005 oikeasti, menee ja tiedä. Mutta tässä on semmoinen hauska juttu, että miten me työskennellään. Tässä on yksi kommunikaatioväylä Antin kanssa, eli hyvin useasti on hänen helpompaa ohjelmoida sen mun musiikin mukaan ne omat, sanotaan kineettiset tapahtumat, valonmuutokset ja kaikki muut, kuin sitten, että hän tekee jotain ja sitten me yritetään istuttaa siihen sitä ääntä. Näin yleensäkin tehdään, että useimmiten balletit tehdään niin, että on olemassa joku musiikki ja sitten pistetään sedät ja tätit hyppii siihen musiikin mukaan, eikä niin, että ensiksi ne hyppii kauheasti ja sitten joku miettii, mitäs mä nyt laittaisin tuohon, rumpukomppi korvaa kaiken. Niin tässä on erästä mun silloin käyttävästi sekvensserisoftasta, tuo alhaalla näette tämmöisiä, tämä on siis miten ne mun eri äänet siellä menevät. Ja sitten Antti niin kun kuuntelee, hän näkee, että se tulee tosta. Ja näin ollen hän sitten pystyy itse näitä valonheittimiä ja värijuttuja sitten siihen synkronoimaan, että hänen partituurinsa taas näkyy sitten siitä harmaasta alueesta ylöspäin. Se on hän kirjoittanut sitä itse, että tuossa tapahtuu tuollaista. Tämä on nyt tämän multimediateoksen aikaan sidottu valo, kinetiikka ja musiikkipartituuri. Ja nyt mä pistän soimaan vähän tätä musiikkia tässä taustalla, sitten mä pomppaan jossain vaiheessa myöskin talvisektioon, koska tämähän on sekä kesällä että talvella tarkoitus soittaa, ja tietysti kesällä siellä on vesi, lirinää paljon. Siinä mun äänimaisemassa on myöskin lirinää. Miksi? Koska talvella se ei ole lirinää, vaan se olisi tietysti hilinää kuin jääkiteet, mutta kun ei liiku. Eli talvellahan ei voi olla vettä siellä, mutta silloin ihmiset kuulevat, että hei, tuossa äänessähän oli vettä. Se tuo heille mieleen taas sen kesän. Ja kesällä taas se ei kuulu, koska se sekoittuu siihen normaaliin lirinään, mikä taustalla on. Ja myöskin Antti on tehnyt innovatiivisesti mielestäni ne veistokset siten, että kesällä tosiaan se valostusjärjestelmä ja kaikki muu valaisee niitä omalla tietyllä tavallaan. Ja sitten kun talvi tulee, niin sitten kun se vesi ei voi sillä ruiskuta, niin idea onkin se, että siellä jalustasta käännetään semmoiset heijastavat levyt. Että nyt se valo meneekin aivan toisella tavalla talvella. Että jopa Anttikin on miettinyt sitä ja tajunnut, että Suomessa on ainakin 2 vuoden aikaa, kesä ja talvi. Ja tämähän on hyvin tyypillistä taiteilijoita, pitää ymmärtää, että jos se laitetaan niin kuin ympäristöteoksena jonnekin, niin en vain minä ole sieltä suurina egona, vaan kyllä se ympäristökin vähän on siinä mukana. Ja tämä on hirveän tärkeää, olla nöyrä sille, minne jotain tehdään ja laitetaan. Ja kuunnellaan vähän matkaa sitä, sitten mä pomppaan eteenpäin. Tässä on myöskin semmoinen pedagoginen kikka takana, kun me sain tietää, että me voimme käyttää matalia taajuuksia. Ne on laskettu niin, että naapurit eivät häiriinny. Heitä haastateltiinkin ja se on oikein kiva mennä parvekkeelle kuuntelemaan musiikkia. Mutta se volyymi on niin ja taajuusjutut on tehty äänellisesti niin, että ne ei mene sinne ylös kauhean häiritsevästi. Mutta yksi idea oli siinä semmoinen, että kun me näytetään Antilla on sellaista sumumaista pisaratuotantoa siinä erässä just tässä isoimmassa osassa, niin ajateltiin, että laitetaan siihen lähelle hyvin matala bassokaiutin, josta tulee ne matalat äänet. Ja matala ääni on sellainen ääni, jonka aallon pituus on pitkä. Ja sitten kun sieltä tulee sitä sumuverhoa ja sitten aurinko paistaa ja ihmiset näkee sen sumun, niin yhtäkkiä siinä näkyy semmoisia tihentymiä, harventumia. Itse asiassa he näkevät sen äänen siinä sumuverhossa, mikä sillä taustalla soi. Ja siinä tuotiin tavallaan tämän sumun kautta ääni näkyväksi. Eli tämä on tämmöistä kaikkea kivaa niin kuin salakikkaa, jota ei lue ohjelmalehtisessä ollenkaan, eikä tarvitsekaan lukea.
herätys. Mä menen vähän pidemmälle tässä, kun tää kestää 13 minuuttia, niin en anna teidän nukahtaa. Tuossa näkyy vähän oikealle menevässä sumussa niitä semmoisia raitoja, ne on sitä bassotaajuutta. Sitä bassokaiuttimista. Näistä kaiuttimista etusta bassoa. Täällä on monia kaiuttimia laitettu ympäri tämän altaan ja sitten tuolla toisella puolella on pieni ympyröity alue, jossa on se stereokuva parhaimmillaan. Siinä voi mennä seisomaan, siinä on tuolitkin lähellä, jossa voi kuulla sen stereoäänikuvan parhaiten ja näkee koko sen vasemmalta oikealle sen altaan. Se on se paras paikka, spotti. Mennäänpä talveen. Tää on vielä ja tässä on nyt sitten lumeen heijastettuna tätä valosuota. Se on vähän erilainen tämä ohjelma talven aikana. Funktionaalisesti tämä on hirveän kiva, koska nyt ihmiset pääsee kävelemään sen veden päällä, jonka päällä he eivät kävelleet aikaisemmin. Ja sen takia se on kiva, kun ne kävelee ne teoksien seassa, jättää varjoja itsestään ja huomaa, että kun kaksi eri valoa on ja peittää toisen, niin varjon väri muuttuu. Se on mieletöntä värileikkiä ja valoleikkiä kaikille kävelijöille. Ja tämä on taas kesältä ja tullaan loppua kohden. Tämä päättyy kuitenkin hyvin rauhalliseen ja optimistiseen tulokseen, että teki ihmiskunta mitä tahansa, niin mä voin taata, että vesi jää. Taas mentiin Antin kanssa Luolaan maan alle. Tämä on Lohjassa Tytyrin kalkkikivikaivos. Ja sinne oli idea tehdä taas semmoinen esimerkiksi, että kuulette kohta vähän matkaa sitä musiikkia, näette taas sen partiturin. Nyt tällä kertaa mä tein siinä Semtekoodin, mutta se idea tässä on se, että se on iso luola, jonneka ei saa mennä siihen päähalliin, kun se on 100 kuutiometriä suuri, kun sieltä tippuu katosta koko ajan kiviä. Ja kun ne tulee sieltä 100 metrin korkeudesta, tuollainen pieni kivimurkka, niin se tappaa tehokkaasti, kun se lähtee suoraan kypärän läpi ja kaikkea semmoista. Siellä ei voi siis liikkua, mutta siellä voi seistä ja katsoa hieman sitä valaistua pimeyttä, isoa hallia, mikä siellä on. Ja tässä on tietty tarina tässä biisissä ja kaikkea semmoista. Mä pyrin laittaa tämän mun esitykseni internetiin ja annan sitten Nelimarkalle tästä tiedon, missä se on, niin te voitte käydä katsomaan sitä kokonaisuudessaan sitten kommenttien kanssa myöhemmin. Niin pointti tässä on se, että kun mennään Luolaan, joka on noin 100-300 metriä maan alla, niin se on sellainen tilanne, että se kosteus on 90% ja lämpötila +4 koko ajan. Ja me ollaan Lohjenjärven alla turvallista mukamassa. Ja tämä on siinä mielessä hauska juttu, että se on taas tekniselle laitteistolle äärimmäisen hankala. Että se on jännä, että kun mennään pelkästään tekemään itse taideteoksen, idea on meillä jossain taiteilijalla, niin valitettavasti joskus se tekninen toteutus on äärimmäisen haastavaa. Ja siinä pitää ottaa käsittämättömiä asioita, lainsäädäntöä, teknisiä resursseja, kestävyyslaskelmia, käsittämättömiä asioita ennen kuin se syntyy. Että sanotaan, se on vähän sama kuin kapellimestarin työ, että sehän on, kun menette konserttiin, niin kapellimestari seisoo selin teihin ja sitten se huitoo käsiään. Ai, noin helppoa, hirveä liksa. Mutta sitä ei tule ajatella, että se on tehnyt 2 kuukautta töitä sen orkesterin kanssa ennen sitä. Eikä samoin tämmöisiä moniaiheisten ja monimekaanisten ja moniaististen taideteoksien tekijöiden se koko työ ei koskaan näy muuta kuin vain lopputulos. Ja tämä oli tosiaankin aika kiva juttu. Nythän siellä näyttää tämä Ekku Peltomäen lasershowta, mutta tämä oli semmoinen, jossa oli siinä tarina, että ihminen tulee, se oli äänillä tehty, että ihminen tulee pakoon ukon ilmaa, koska se tuli paljon, tulee tämmöiseen luolaan pakoon ja yhtäkkiä tämä luola alkaa herää henkiä, siellä on jotain maahiisia ja kaikkea sellaista. Ja sitten kun se lähtee pois sieltä luolasta, siinä äänimaisemassa kuullaan, niin sitten hän loppuksi päätyykin kauniiseen aurinkoiseen maisemaan. Ukkonen on mennyt ohi ja tulipalot on sammutettu. Ja tässä hieman sitä musiikkia. Ja tässä on se partituuri.
Ja tuosta alkaa tulipalo ja kaikki muu semmoinen. Mennäänpä eteenpäin taas. Nämä äänentoistolaitteet on tarkoitettu puheen selkeään toistamiseen. Sen takia täältä puuttuu bassot ja diskantit kokonaan. Mutta sitten kun se tulee nettiin, niin te voitte kuulokkeella kuulla sen koko äänikirjo, mitä sieltä jäi nyt 70% äänistä pois. Tämä Minimal on taas esimerkki siitä, että Antti Maaso myöskin tekee tämmöisiä näyttelyn yksittäisiä teoksia, jotka on niin kuin näyttelyteoksia. Ja aika moni olen tehnyt niistä musiikin niin, että kun ihminen katselee niitä tai laittaa päänsä sisään sinne, niin sitten sieltä kuuluu ääntä. Tässä on yksi pieni esimerkki tämmöistä Minimal-nimisestä teoksesta, jota on käytetty tuommoisia arpeggiaattoreita soitettu reaaliajassa. Jatketaan. Eli tässä mä käytän aika paljon, tai yleensäkin teoksessa käytän sitä before boring-teoriaa, että ennen kuin kuulija nukahtaa, niin kannattaa tehdä jotain uutta. Tämä on just tämä ajoitus on säveltäjien tärkein taito, että teemaa voi käsitellä ja esitellä, mutta ei nyt sentään 2 päivää pidempään, että pitäisi vähän tapahtua jotain uuttakin. Ja tämä on taas sitten presidentin sinne Kultarannan teoksen, se on Tuulikellot-niminen työ, jossa on tämmöinen. Tässä on nämä Antin skitsit tästä hommasta. Mä katsoin, jos mä pääsin tuohon niin sanottuun softaan, jota mä käytin siinä. Joo, se on tässä. Eli tämä oli mun työkalu, jolla mä tein tätä. Eli idea on siinä, että tuuli pyörittää 2 eristä rengasta, jossa on sitten laitettu xylofonin koskettimia eri järjestyksiä ja sitten kilisittelee niitä tietyllä tavalla. Ja tällä työkalulla sitä voi testailla, miten ne soi. Että jos tänne laittaa vaikka, mä laitan lukkoon ton. Tämä on se Max-niminen ohjelma, jolla voi säveltäjät, ne jotka jaksaa tehdä erilaisia kokeiluja. Mä lyön lukkoon tästä muutamia ääniä diskantipuolelle ja tuonne bassopuolelle jotain muuta. Ja sitten mä sanoin, että start, stop. Ja nyt se simuloi sitä, miten tuuli pyörittelee näitä juttuja. Että tässä mä voin miettiä, että missä järjestyksessä ne kilisevät pellit siellä pitäisi olla. Että kun ne menee ja miten ne kolahtelee siellä. Ja tämä on tämmöistä terapeuttista kilinää, jota voisi ruveta myymään sitten CD-levyä, mutta emme jaksa. Mutta tämä on siis yksi työkalu, millä voi tehdä tämmöisiä asioita, että säveltäjillä on nykyään vaikka mitä ihmeellisiä vermeitä käytössä. Mennään takaisin tähän matkaan, niin tämä on se tuulikellojen idea. Ja sitten me tullaan tähän revontuliin. Tämä revontulet on tosiaankin siellä Vantaalla tehty teos, joka on, perustuu, Antti kertoi itse asiassa tässä videossakin kohta vähän tästä teoksesta. Ja se perustuu sellaiseen kappaleeseen kuin Journey to the Beach, jonka mä tein aikoinaan hänelle Pohjanmaan museon avajaisiin. Se on sellainen teos, joka soi niin kuin stereoista, mutta sitten mä voin soittaa siihen päälle vielä lisää tavaraa eri tavalla. Että se on tavallaan, mulla on orkesteri käytössä, jonka mä tiedän, mitä ne soittaa, mutta mä voin improvisoida päälle. Ja sitten tähän itse Revontulen avajaistilaisuuteen mä tein semmoisen niin kiinteän version. Ja alkuperin idea oli se, että se olisi jäänyt sinne koko ajan soimaan, kun nykyään voidaan tehdä ulkokaiuttimilla erittäin laadukasta, turvallista ääntä. Mutta sitten Vantaalla ei riittänyt silloin rahaa toteuttaa sitä asiaa, koska juuri niin kuin äsken Antin kanssa puhuttiin, niin olisi hirveän kiva, että tämmöiset julkiset teokset, jotka sijaitsevat jollain paikalla, mihin ihminen voi tulla lähelle, niin siellä voisi olla myöskin ääni mukana, koska jos se teos itsessään antaa vaihtoehtoisen vinkin siitä, miten voi sitä ympäristöä nähdä toisella tavalla, niin eikö silloin ääni voisi vielä lisäksi kertoa, kuinka sitä ääniympäristöä voisi kuulla toisella tavalla. Ja ainoa paikka, mihin mun mielestä tuo ei sovi, on liikenneympyrän keskellä taideteos, koska kaikkea jää vaan autolla ympäri, eikä kellä on ikkunaa välttämättä auki. Niin tässä katsotaan vähän matkaa sitä videota, mikä Vantaa on julkaissut, mutta mä oon ottanut sen äänen pois siitä. Sori Antti, sun haastattelu on pois. Sen takia me saataisiin se ääni kuuluu paremmin.
Tämän teoksen voitte katsoa kyllä Vantaan sivustoltakin sitten, jos haluatte. Mennään taas vähän eteenpäin, kun aikataulu on tiukka. Tässä on meikäläistä vähän tietoa teille, mitä sivustolta päästä katsomaan. Jos joku haluaa tietää ääniopista, musiikin akustiikasta jotain, niin se on siellä se Timu-sivusto. Sitä on käytetty Sibelius Akatemiassa. Kun mä opetin siellä, niin se on niin tällainen musiikin akustiikan tukimateriaali. Ja sitten tuossa on nettiosoite myöskin Suomen hauskimpaan Euroviisuun, jota ei koskaan ollut. Se on tämä Yön rakkauden maa. Ja haluatteko te kuulla vähän matkaa sitä kappaletta? Se on siis 1999 tehty keinoälyllä tai hyödynnetty niitä työkaluja, mitä silloin oli. Mä käyn taas sitä Max-ohjelmaa. Eli mä sain kaikki suomalaiset nämä tangot käsiin ja mä katsoin ne nuotit, mä analysoin minkälaisia melodioita, niin mä pistin koneen tekemään samantapaisia melodioita perustuen Markov-ketjuihin. Ja Hesarin kuukausiliitteen pojat oli katsonut kaikki suomalaiset lyriikat ja siitä tekevät keskiverto tommosen lyriikan. Kuunnelkaa sanoja. Kymmenen sekuntia aikaa, voitte katsoa sen sieltä nettisivulta. Kiitos teille kaikille kärsivällisyydestä, kiitos Antille ja jatketaan.